Okei, hyvää iltapäivää kaikille. Liian hätäinen näköjään. Eli palataan tähän aktiivisen sähköverkon ideaan. Ja ihan koko SKEM-projektin alussa piirreltiin tällainen kuva, joka yrittää yksinkertaisella tavalla kertoa sen, että mistä tässä on kyse. Eli tämä perinteinen sähkönjakeluverkko muodostuu tietysti tästä infrastruktuurista, kaapeleista, muuntajista, katkaisijoista ja niin edelleen. Ja se on tietysti se perusta koko sähkön siirtämiselle. Ja tänäänkin on paljon puhuttu näistä energiaresursseista, joita on nyt sitten tulossa lisää, jota on kysynnän jousto, hajautettu tuotanto ja tulevaisuudessa myös energiavarastot, johon esimerkiksi sähköauton voi laskea mukaan. Mutta jotta näistä saisi parhaan mahdollisen hyödyn irti, niin näitä energiaresursseja sekä tätä infrastruktuuria pitää osata hallita. Ja aktiivisessa verkossa ennen kaikkea on kyse nimenomaan tästä hallinnasta, miten se hallinta toteutetaan. Siinä on kyse ICT-asioista, mutta paljolti myös verkon käyttötoiminnasta. Ja kuten tässä viimeisessä posterihaastattelussa oli mainittu, niin se vaikuttaa myös verkon suunnitteluun, eli tähän perusinfrastruktuurin rakenteeseen. Eli silloin on vaikutuksia joka suuntaan. Sitten tietysti tämä sähköverkko, niin se ei ole yksinäinen toimija, eli siihen vaikuttaa yhteiskunnan muut tekijät, arkkitehtuurikysymykset yhteiskunnassa ja ennen kaikkea tietysti sähkömarkkinat, että kuinka markkinat toimii ja mitä markkinat haluaa sähköverkolta. Ja minkä takia tämän järjestelmän sitten pitäisi olla aktiivinen, niin tänäänkin on puhuttu paljon tästä joustavuudesta. Eli tämän hallinnan pitää tuottaa se haluttu joustavuus tässä tapauksessa nyt verkon käyttötoimintaa varten. Eli pyritään eroon siitä, että rakennetaan pelkkää infrastruktuuria, vaan nyt tällä joustavuudella haetaan lisää tehokkuutta siihen verkon käyttöön. Ja nyt se tietysti tapahtuu ohjaamalla näitä energiaresursseja, joka tarkoittaa silloin sitä, että ne investoinnit ei kohdistukaan sinne perusinfraan pelkästään, vaan sitä investointeja täytyy kohdistaa myös tämän hallinnan mahdollistamiseksi, eli ICT, automaatio ja niin edelleen, jotta nämä kaikki hienot toiminnallisuudet saadaan aikaiseksi. Energiaresurssien osalta se tarkoittaa sitä, että ne on integroitava osaksi tätä järjestelmää. Integrointi tarkoittaa nyt sitä, että ne suunnitellaan sillä lailla, että ne on oleellinen osa tätä järjestelmää. Ei vaan sellainen, joka tulee myöhemmin ja sotkee kaikki asiat, niin kuin nyt ehkä moni teistä tietää, mitä Saksassa aurinkovoima on pienintäverkoissa tehnyt. Ja se voima on nyt tietysti tässä yhteistyössä, eli nämä infrastruktuuri ja nämä resurssit yhdessä muodostaa sellaisen kokonaisuuden, joka on enempi kuin nämä osaset erikseen, eli pyritään hakemaan synergiaetuja. Esimerkkinä tästä nyt, mikä on tuolla postereillakin nähtävillä, niin on esimerkiksi jännitteen säätö. Perinteinen tapa säätää jännitettä on toteuttaa se käämikytkemällä sähköasemalla. Ja se on ollut ihan hieno systeemi niin kauan, kun meillä on pelkkiä kuormituksia. Mutta kun me lisätään tuotantoa verkon varrelle, niin tulee tosiaan tämä jännitteen nousuilmiö, johon tietysti voidaan puuttua sillä, että annetaan voimalaitoksen säätää jännitettä. Eli lisätään jännitteen säätäjä sinne voimalaitokselle. Mutta kaikkein parhaaseen tulokseen päästään siinä tapauksessa, että sekä tämä käämikytkimen jännitteen säätäjä että tämä voimalaitoksen jännitteen säätäjä optimoi tilanteen yhdessä ja hakee sellaisen asetteluarvot esimerkiksi näille säätäjille, että se yhdessä ne takaa parhaan mahdollisen toiminnan. Ja tästä on laskettu esimerkkejä, jossa verkon siirtokykyä on voitu jopa kolminkertaistaa pelkästään
sillä, että laitetaan nämä säätäjät juttelemaan keskenään ja vaihtamaan tietoa keskenään. Mun mielestä se on aika merkittävä tulos, jos tällaiseen päästään käytännössä. No sitten esitin itselleni kysymyksen, että onko näistä aktiivisen verkon ratkaisuista nyt sitten vastaus näihin tulevaisuuden energiahaasteisiin, mitä on nähtävissä tänä päivänä. Ja kyllä se mun mielestä sitä monessa tapauksessa on. Eli esimerkiksi näiden ennusteiden avulla voidaan sitten varautua ennakolta siihen, että mitä tapahtuu tunnin, vuorokauden tai mikä se horisontti nyt sitten kulloinkin on, niin päästä ja sillä tavalla parantaa tämän järjestelmän hallintaa. On kyse sitten tehotasapainosta, siirtotehojen valvonnasta tai vaikkapa reservien hallinnasta. Ja tätä kautta, kun järjestelmä on paremmin hallittavissa, niin se mahdollistaa tietysti sen, että uusiutuvaa tuotantoa voidaan liittää siihen järjestelmään enempi, mikä on tietysti se perimmäinen tavoite koko toimialalla. Sitten hieman toisesta näkökulmasta, josta aamupäivän puolella puhuttiin, niin yhtenä ideana on tietysti käyttää tätä samaa infrastruktuuria moneen sovellukseen, ei pelkästään jännitteen säätöön, vaan sitä samaa automaatioratkaisua hyödynnetään sitten myös näihin self-healing-asioihin, jolloin se parantaa sitten tietysti luotettavuutta siinä tapauksessa. Ja kaiken kaikkiaan niin infrastruktuurin käyttöastetta saadaan kasvatettua, kustannussäästöjä verkkoyhtiöille, energiahinnan tai jakelukustannusten alentumista yhteiskunnalle ja asiakkaille, eli pelkkää positiivista on nähtävissä. No nyt sitten, kun ajattelee, että Skemi on loppumassa, niin miten tästä eteenpäin, niin meillä on nyt ideoita, meillä on simulaatioita, meillä on ehkä demoja, mutta kuten Janikin totesi, niin tästä on vielä pitkä matka teollisiksi tuotteiksi. Ja mä näen nyt sitten tavallaan, mitä Skem on tähän tarjonnut, niin meillä on tiettyjä simulointi- ja platformityökaluja, joilla me voidaan nyt näitä toiminnallisuuksia testata. Sitä voidaan jatkossakin jatkaa ja kehittää sitä kautta näitä toiminnallisuuksia eteenpäin. Ja sitten toiseksi meillä on nyt toimivat tavat toteuttaa näitä demonstraatioita yhdessä toimittajien ja verkkoyhtiöiden kanssa ja sitä kautta kertyy sitä arvokasta kokemusta käytännön tilanteista. Ja sitten kolmantena kohtana, miten näitä saadaan eteenpäin, niin täytyy luoda niitä kannusteita ja verkkoyhtiöiden tapauksessa näkisin, että se tapahtuu niin kuin regulaation kautta. Ja jos sellainen ratkaisu, joka olemassa olevasta infrastruktuurista saa kolminkertaisen tehon aikaiseksi, niin jos siihen ei ole järkevää investoida, niin sit ihmettelen kyllä suuresti, että mikä on niin järkevä investointi. Kiitoksia. Kiitos. Nyt on aiheena aktiivisen verkon hallinta. Ja jo aikaisemman keskustelun perusteella hyvinkin olennainen ja tärkeä kysymys siitä, että millä tavalla tuulivoimaa ja sen käyttöä voidaan ennakoida. Mistä tässä teidän projektissanne on kysymys? Me lähdimme demonstroimaan tuulivoiman lyhytaikaista ennustamista järjestelmäoperaattorin valvomossa. Eli me on aikaisemmin tehty näitä tuulivoiman ennustemenetelmiä. Niitähän tarvitaan, kun ennustetaan sähkömarkkinoille seuraavalle päivälle tuotantoa ja myöskin sitten näihin intraday-markkinoille muutama tunti eteenpäin. Mutta nyt sitten tässä mietittiin enemmän sitten järjestelmäoperaattori Fingridin kanssa, että minkälainen ennusmenetelmä ja minkälainen monitorointi olisi hyvä valvomossa toteuttaa. No, sitten järjestelmäoperaattorin kannalta ne olennaisimmat kysymykset. Järjestelmäoperaattori seuraa koko Suomen verkon tilaa
ja niitä siirtoja, sähkön siirtoja, mitä tapahtuu meidän sähköverkossa. Ja lisäksi järjestelmäoperaattori seuraa hetkellistä tehotasapainoa, kulutuksen ja tuotannon tasapainoa. Pohjoismaissa esimerkiksi se säädetään koordinoidusti, mutta välillä niitä säätöjä toteutetaan Suomessa ja myöskin välillä, jos on pullonkaulatilanteita, niin niissä tilanteissa myöskin sitten Fingrid itse säätää Suomen tilannetta. Eli silloin tärkeää on toisaalta tämä, että katsotaan ihan 1-2 tuntia eteenpäin, tai oikeastaan katsotaan tätä olemassa olevaa tuntia ja muutama tunti eteenpäin. Mutta sitten myöskin on olennaista seurata, jos on tulossa jotakin erikoisempaa tilannetta, kuten suurempi ramppi yhtäkkiä lähtee tuulemaan tai lakkaa tuulemasta. Yhtäkkiä tämmöisen koko Suomen tuulivoiman tapauksessa on siis ehkä tämmöinen 3-6 tunnin tapahtuma. Mutta kuitenkin niitä on hyvä seurata, että jos siellä on tapahtumassa jotakin tällaista, niin se on tärkeää, eli nämä rampit. Ja sitten toisaalta myös on tärkeää katsoa, että mikä sen ennusvirheen epävarmuus on. Eli joinakin tilanteina se epävarmuus on pienempi kuin toisina, ja silloin pitää olla sitten välillä alertimpi siellä valvomossa. Niin. Mitkä ovat nämä käytännön kokemukset näistä ennusteista? Ovatko ne osuneet nappiin ja onko kaikki tieto luotettavaa? No, me lähdettiin ensin miettimään, että minkälainen tämän pitäisi olla tämän graafisen esityksen. Eli toivomus oli, että se olisi mahdollisimman yksinkertainen, mutta sitten kuitenkin me saataisiin jotain varoitustilanteita, esimerkiksi niitä ramppeja täällä punaisella sit näkyviin ja muuten ne ei näkyisi, ja myöskin tämä epävarmuus saataisiin jotenkin näkyviin, mutta muuten se saisi olla aika simppeli, ja tähän on oltu kyllä tyytyväisiä Fingridin päässä. Toinen asia, sit, mikä tähän oikeastaan liittyy siihen, että okei, me lähdettiin demonstroimaan ennustettavuutta ja ennusvirheitä ja ennusteita, mutta itse asiassa se monitorointi, että mitä tällä hetkellä tapahtuu, mikä tulee sinne SCADA-datasta näistä suurimmista tuulipuistoista, niin se on sitten myös tärkeä tieto, joka täällä näkyy, ja näkyy sitten vähän myös taaksepäin, että miten ne ennusteet on taaksepäin onnistuneet. Ja siinä huomattiin nyt sitten ne suurimmat pullonkaulat oikeastaan tässä demossa, että sitä pitää vielä kehittää, ja myöskin varoituksia siihen, että jos tämä niin kuin reaaliaikainen datansiirto, jos siinä tapahtuukin jonkun tuulipuiston osalla jotakin, niin siitä tarvitaan myös varoituksia. Kiitoksia oikein paljon Hannele, ja taas raikuvat aplodit. Kuuluuko? Ei kuulu mitään aplodeja. Oi. No niin, kiitoksia paljon. Jatkakaa. Tärkeä kysymys todellakin silloin, kun tulee pientuottajia, on tietysti juuri tämä jännitteen sääntö aktiivisissa verkoissa. Millä tavalla Saksasta on saatu aika dramaattisiakin esimerkkejä, että voi tapahtua kamalia, jos ei osata säätää jännitettä. Millä tavalla se vaikuttaa tämän verkon jänniteprofiiliin? No, hajautettu tuotantohan muuttaa tehovirtauksia siellä verkossa. Et näissä verkoissa, joissa tuotantoa ei ole, niin jänniteprofiili on aina laskeva, eli näkyy tässä kuvassa näin. Sitten kun sinne lisätään tuotantoon, niin onkin mahdollista, että jännite nousee, koska teho lähteekin virtaamaan sähköasemaa kohti. Ja näitä nykyisiä verkkoja ei ole suunniteltu sitä tilannetta varten, vaan sähköaseman jännite pyritään pitämään yleensä aika lähellä siellä ylärajaa, ja sen takia siellä verkossa ei juurikaan ole jännitteen nousuvaraa. Ja tämä sitten aiheuttaa ongelmia näillä nykyisillä jännitteen säätömenetelmillä. Minkä takia nämä nykyiset systeemit ei sitten toimi? Johtuuko se muusta kuin siitä, että ne on tavallaan suunniteltu aivan toisenlaista tuotantoa varten? No kyllä nekin tietysti toimimaan saataisiin. Että me saataisiin ne toimimaan niin, että vaihdettaisiin sinne paksummat johtimet, ja kyllä ne sitten toimisivat, mutta se olisi vaan erittäin kallista, joten on todennäköisesti aika paljon kannattavampaa ruveta säätämään sitä jännitettä hieman fiksummin ja käyttää näitä verkossa olemassa olevia resursseja, joita voidaan siinä hyödyntää. Eli voidaan esimerkiksi sähköaseman jännitettä säätääkin sen verkon tilan mukaan, eikä pitää sitä vakiona, kuten tällä hetkellä tehdään. Tai sitten voidaan käyttää esimerkiksi niiden tuotantolaitosten pätö- ja loistehoja tässä säädössä. Tällä yleensä päästään pienempiin kokonaiskustannuksiin. Ja se nyt on sitten se perimmäinen syy, miksi tätä kannattaisi käyttää.
Minkälaisia kokemuksia teillä nyt on ihan käytännön elämässä tästä? Näitä aktiivisia menetelmiä ei Suomessa vielä kauheasti ole oikeissa verkoissa käytössä, mutta ollaan kyllä demottu myös oikeassa verkossa ja kyllä ne toimii. Et toki me tarvitaan sit tieto siitä verkon tilasta, täytyy olla toimiva tilaestimointi tai mittauksia, mutta jos meillä se on, niin kyllä nämä menetelmät näyttää ihan hyvin toimivan. Kiitoksia Anna Kulmala, tästä taitaa tulla oikein hyvä tuote myöskin tästä. Ja mahtavat aplodit, kiitoksia. On muuten ihan ehjää, niin kuitenkin hirveän mukavaa myös jututtaa välillä naisia näistä asioista, että sanotaan nyt näin, että kyllä älykkäiden sähköverkkojen ja energiamarkkinoiden tulevaisuus on astetta paremmissa käsissä, ja mitä useampi sisko on veljen seurassa niitä kehittämässä. Nyt viimeisenä tässä, ennen kuin vielä yleisesityksen, on aiheena sähkönkäytön ennustaminen ja analysointi. Mistäs Tuukka ja Pirjo on kysymys? Joo, eli nyt niin kuin ollaan tänään kuultu, niin sähkön kuormitus ja tuotanto on nyt sitten aikamoisessa murroksessa tässä näin. Ja tämän järjestelmän pitäisi pystyä sitten tämän sähkön jakelujärjestelmän niin vastaamaan sitten tulevaisuudessa myös näihin muutoksiin. Ja ollaan nyt sitten pyritty ennustamaan, että minkä näköistä tämä alueellinen kuormitus voisi nyt sitten olla tuossa tulevaisuudessa ja että minkälaisiin muutoksiin tämän järjestelmän pitäisi pystyä sitten varautumaan. Ja ollaan nyt sitten tehty esimerkiksi malleja, että tätä uusista etäluettavista mittareista saatua dataa on nyt sitten käytetty niin kuin luomaan tämmöisiä kuormitusmalleja sitten nykyiselle kuormitukselle, esimerkiksi tämmöinen regressiomalli sitten, mistä voidaan muuttaa näitä parametreja, että miten se muuttuu tulevaisuudessa. Sitten on pyritty luomaan niin kuin kokonaan uusille esimerkiksi tuotantomuodoille, vaikka sanotaan, että aurinkotuotannolle, niin sitten tämmöisiä malleja, jotka voidaan sitten lisätä tähän nykyiseen kuormitukseen, että tiedettäisiin, miltä se tulevaisuuden kuormitus voisi sitten näyttää. Ja sitten ollaan rakennettu semmoinen työkalu, mikä tuossa ruudullakin näkyy, eli siinä on yhdistelty sitten näitä malleja, mitä ollaan tehty, ja on pyritty tekemään tämmöinen skenaariointityökalu, sitten, että voi tehdä erilaisia skenaarioita, että miltä sitten tässä tapauksessa nyt sitten Helsingin kuormitus voisi näyttää, sanotaan vaikka vuonna 2030. Mikäs tuo keltainen alue tuossa, ei kai se nyt suinkaan ole Koskelan puutaloalue, jossa juuri tällä hetkellä minun poissa ollessani tapahtuu jotakin hirvittävää? Joo, se keltainen alue on siis tuossa nyt sitten vaan valittuna, että siitä johtuu se toi poikkeava väri. Ei ole mitään sen ihmeempiä. Eli nuo keltaisten alueiden käppyrät on sitten tuossa piirrettynä. Eli tuosta voi valita sitten semmoisen alueen, kun haluaa, ja tarkastella sitä sitten vähän tarkemmin, että ei pelkästään toi karttakuvan väri, vaan ihan voi piirtää sitten käyrät, sanotaan vaikka vuonna 2020, niin kuin tuossa noin. Eli tämä on tämmöisen suuraluetarkkuudella ilmeisesti Helsingin osalta. Miten tästä tutkimuksesta me kaikki kahvinkeittäjät hyödytään? No, koko SKEMin tavoitteena on energiajärjestelmän kokonaistehokkuus. Ja nyt kun me saadaan tämmöinen pitkän tähtäimen skenaariointinäkymä, miten sähkön kuormitukset kehittyy ja kehityskuva siitä, miten nykyistä sähköjärjestelmää tulee kehittää, että me tyydytetään sitten tulevaisuuden tarpeet, niin tämmöisellä kehityskulun kuvaamisella me voidaan esimerkiksi välttää yliinvestointeja, eli me pystytään tekemään oikea-aikaisia investointeja oikeaan kohtaan sähköverkkoa, niin silloin tulevaisuuden sähköjärjestelmä vastaa tulevaisuuden tarpeisiin ja on tehokkaampi kuin nykyisin.